ei oo yhtään. Joo. Tää on tää kytkin vähän. Missä nää jalkatapit menee, voi juu morjes. Testis Aprilia RS125. Mitä? Siellähän tapahtuu moottoritilassa jotain. Siis tämä ajolento, täällä ollaan kyllä sillä, että jos nyt loppu tekee vauhti, niin sitten lennettäis kyllä varmaan kuuhun tästä. Kiitorata on nyt semmonen tässä. Mitä ihmettä, mikä tämä on? Tää ajoasento on jotain, teikö mä jotain nyt väärin? Tuntuuko tää, että tää vaan lähtis, vai lähteekö tää oikeesti? Tää on aika tehokas kisapiikki. Eihän tällä voi edes ajaa kakkosvaihteella. Räsässä on aika paljon pidemmät välitykset laatikossa kuin SX:ssä. Juman kauta! Ei hemmetti, mikä tätä vaivaa? Yksi tehokkaimmista kisopiikistä, mitä on testannut. Tää tuntuis lähtevän ainakin parhaiten. Sitten kun se herää, niin tuntuis lähtevän hyvin. Aika ihme vekoti. Hassu ajoasento, mutta tehoja tuntuis löytyvä.